No niin, terve vaan kaikille jälleen. Ja tällä kertaa jatkellaan taas tuossa Matsuda-projektin parissa, niin kuin otsikosta näkyy. Ja meillä on taas täällä uutta osapakettia tullut. Tällä kertaa vähän pienempi kuin silloin viimeksi oli. Mutta tosiaan vähän lisäosia pitänyt tilailla Matsudaan, niin aletaan katselemaan sitten mitä kaikkea täällä nyt sitten tällä kertaa on tullut. Siitä paperit pois eestä ja nyt sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on tietysti lähetinluettelo ensiksi. Sitten tulee pakettia. Nostellaan nämä tähän nyt ensin. Eli tässä nyt on sitten tämänkertainen osa satsi ja aloitellaan tästä katsomaan mitä täältä löytyy. Täällä on siis korjaussarja pääjarrusylinterille. Täältä löytyy kaikki mahdollinen mitä tarvitaan. Eli korjaussarjan kumit. Ne ei nyt valitettavasti näy tässä. Tässä on vähän huono valotus. Ja sitten takajarruille tämmönen jousisarja. Tästä saa tuon uuden, kun sieltä oli toiselta puolelta tämä käsijarruvaijerin palautin jousi. Se oli aivan antanut periksi, ei palauttanut enää, mutta nyt on uusi jousi. Sitten vähän varalle. Tätä ei heti tarvi, mutta tosiaan jarruputki toisellekin puolelle taakse. Tämä voi tulla käyttöön joskus myöhemmin. Sitten laturin hiilet. Näillä sitten korjaillaan myöhemmin laturia, eli laturin korjausvideo tulossa. Ja sitten takaiskarien yläpäät, ne oli ruostunut tosta kokonaan pois. Tai no ei ihan kokonaan, mutta melkein, joten nää on ihan syytä vaihtaa. Sitten täältä löytyy vielä pölysuojasarja eteen ja taakse. Että tosiaan tämmönen todella pieni unboxausvideo tähän väliin, mutta tällaisena pienenä kevennyksenä nyt tänne viikon lopuille tällainen video. Eli tosiaan tästä nyt tuli vähän lisäinformaatiota samalla, eli tosiaan laturin korjausvideo tulossa ja samoin näille jousille, että iskarit otetaan kaikki pois ja vaihdetaan pölysuojat sinne ja nämä yläpäät tonne taakse. Sitten vielä tästä jarrusylinteristäkin tulee se video, että sitten alkaa olemaan aika lailla tää auto teknillisesti kunnossa ja on jäljellä enää koritöitä. Pistosaha.